Minä uskon siihen, että Jeesus parantaa vielä tänä päivänä sairaita. Kerron erään tapahtuman elämästämme monen vuoden takaa. Asuimme vaimon kanssa eräällä paikkakunnalla. Ja sillä paikkakunnalla tuli nuorehko pari uskoon, löysivät Jeesuksen pelastajana. Erään kerran olimme heillä sitten kylässä, saunoimme siellä ja vietimme hienoa aikaa heidän kanssansa. Ja sitten kerroimme heille, he olivat nuoria uskossa, kerroimme heille kaikkea siitä, mitä Jeesus on meidän elämässämme tehnyt ja miten Jeesus yleensä tekee. Ja puhumme myöskin siitä, että Jeesus parantaa sairaita ja Jeesus tekee ihmeitä ilman määrää, niin kuin Raamattu myöskin lupaa. No siinä ennen kuin me lähdimme heiltä, niin he vielä pyysivät, että ollaan rukouksissa. Ja tämä talon isäntä sitten sanoi vielä, että muistetaan minun korvaani. Hän ei kertonut siitä yhtään sen enempää, mutta me rukoilimme niin kuin sillä tilanteessa rukoillaan ja sitten me lähdimme. Meni noin pari viikkoa ja eräänä päivänä mä tapasin tämän kaverin siellä kadulla ja hän sanoi minulle, että tiedätkö mitä tapahtui. No mä kysyin, että no mitä, niin hän sanoi, että Jeesus paransi minut. Ja sitten vasta hän kertoi sen, mitä hänellä oli tapahtunut ja mistä oli kysymys. Hän oli silloin, kun kävimme, niin sanonut vain, että muistetaan minun korvaani. Kun tämä kaveri oli 14-ikäinen, hän oli veljensä kanssa ampunut nuolia kaaripyssyllä ja yrittäneet ilmasta ottaa niitä nuolia kiinni. No, pojat on poikia ja se viehätti sellainen heitä. Ja kun hänen veljensä ampui nuolta, niin hän sanoi, että se nuoli tuli niin häntä kohti, että hän luuli, että se menee silmään. Hän käänsi päänsä ja se lensi nuoli suoraan korvaan. No, häntä ei viety lääkäriin, korvasta tuli verta ja tietysti ajateltiin, että no ehkä se sitä paranee, nuori kaveri on ja mutta ei parantunut. Hän kertoi, että 26 vuotta hän kärsi siitä korvasta. Siitä alkoi jo ääni kuulo heikkenemään ja hän sanoi, että se korva soi ja toinen puoli päästä oli vähän niin kuin turta. Ja hän sanoi, että kun hän meni nukkumaan, niin hän pani sitten sen huonomman korvan niin kuin, tai paremman korvan tyynyä vasten, niin hän saattoi hyvin nukkua, kun siellä toisella korvalla oikeastaan paljon mitään kuulunut. No, me olimme perjantai-iltana rukoilleet sen korvan puolesta. Hän ei siis kertonut, mistä oli kysymys. Hän sanoi, että sunnuntaina aamulla, kun hän heräsi, hän ihmetteli, että hän kuuli kellon äänen. Ja kun hän tarkasti sen, hän huomasi, että hän kuuli kellon äänen sillä korvalla, millä hänellä olisi pitänyt kuulla, ja hän vain totesi, että Jeesus oli parantanut hänen korvansa. Ei minun tarvinnut eikä vaimoni tietää ollenkaan, mistä oli kysymys. Jeesus tiesi, mistä on kysymys. Juuri olivat tulleet uskoon, mikä oli suuri lahja. Ja sitten kohta sen jälkeen hän sai kokea, että 26 vuotta kärsi oleva vaiva häipyi. Monta vuotta myöhemmin tapasin tämän kaverin ja kysyin häneltä, no mitäs korva voi, että korva voi oikein hyvin. Jeesus tekee ihmeitä vielä tänä päivänä. Jeesus haluaa parantaa sinutkin ja Herra haluaa tehdä väkeviä asioita. Kannattaa rukoilla ja puhua asioita Jumalalle.